Nyt olet luomassa luokkasivustoa ja se tulee aina luoda koulusivuston alle. Eli menemme ensin sivustoon. Sieltä menemme koulun sivulle. Ja kun olemme tällä koulun sivulla ja haluamme luoda omalle luokalle tämän sivun, niin menemme ensin tähän asetusrattaaseen. Valitsemme sivuston sisältö. Ja täällä alla luomme uuden alisivuston. Otsikoksi luomme luokka, sen jälkeen oppilaiden syntymävuosi, esimerkiksi 08, ja sen jälkeen tunnus, esimerkiksi A. Ja tähän voi kirjoittaa kuvauksen ja urliksi. Voimme kirjoittaa 08A. Löydämme sen takia paljon helpommin. Valitse kieli. Ja mallin voimme valita täältä mukautetulta alueelta. Ja tässä luokan sivun malli. On tärkeää, että valitset käytä yksilöllisiä käyttöoikeuksia. Tämä tarkoittaa, että voit valita tarkkaan, kuka pääsee tälle sivustolle. Eli jos käytät pääsivuston, niin luokan sivustolle pääsisi silloin koko koulun muut vierailijat. Mutta jos käytät yksilöllisiä käyttöoikeuksia, voit ihan tarkkaan määritellä, ketkä pääsevät tälle luokan sivustolle. Haluatko käyttää pääsivuston ylintä linkkipalkkia? Valitsemme tässä ei. Ja painamme luo. Siirrymme nyt määrittelemään sivuston ryhmiä. Sivuston vierailijat voivat lukea sivustoa, mutta eivät pysty vaikuttamaan siihen sisältöön. Ja voit tässä määritellä, tulisiko koko koululla olla oikeudet tähän, vaiko ainoastaan oppilailla. Jäsenillä on oikeus vaikuttaa tähän sivuston sisältöön. Eli he voivat kirjoittaa, he voivat poistaa, ja usein kyse on ainoastaan opettajista tai ohjaajista. Sivuston omistajat pystyvät taas määrittelemään kaikkia näitä muita edellisiä. Jos haluat, että luokan sisältöä pääsee lukemaan koko koulu, löydät sitten koko koulun vierailijalistan ja voit valita sen täältä. Muussa tapauksessa luot uuden ryhmän. Eli tähän tulet sitten lisäämään ne ryhmät tai henkilöt, jotka pystyvät tulla tänne luokan sivulle. Ja jäsenet, siis he, jotka voivat vaikuttaa tähän sisältöön, jos et löydä niitä valmiilta listalta, luot sitten omat. Ja tässä olisi kyse opetus.koulun nimi ja opettajat. Ja sama koskee ohjaajia.
Tämä siis tarkoittaa sitä, että tämän luokan sisältöä pääsevät nyt vaikuttamaan minä, tämän koulun kaikki opettajat ja tämän koulun kaikki ohjaajat. Koska käytän tässä koulun nimeä, mitä ei ole olemassa, ei tällöin löydy sähköpostilistaakaan, ja tämä antaa nyt varoituksen, että tällaista Vaasan koulua ei täällä Vaasassa ole olemassa. Sivuston omistajiksi lisäät Teemu Lehtosen lisäksi koulun ATK-vastaavan tai TVT-vastaavan sekä TVT-aluevastaavan. Ja kun olet valmis, napsautat OK-nappia ja voit ruveta muokkaamaan tätä sivua.